Sanotaan, että kun kuolema on kaikkialla läsnä, raja tämän ja tuon puoleisen maailman välillä ohenee, kunnes se murtuu kokonaan. Hyvää itsenäisyyspäivää, Aavejahdin katsojat. Tänään sytytämme kynttilät vapaudelle. Minulle, reservin ylivääpelinä, tämä päivä on syvä kumarus sille suomalaiselle sisulle, joka kesti mahdottoman edessä. Mutta tänään haluan puhua siitä, mitä tapahtui silloin, kun inhimilliset voimat olivat loppuneet. Talvisodan jäätyneissä metsissä, tykistötulen ja pimeyden keskellä, historiaan kirjoitettiin lukuja, joita sotapäiväkirjat harvoin avaavat. Siellä tapahtui asioita, jotka eivät totelleet fysiikan lakeja, eivätkä maallista järkeä. Tänään tuon teille 2 selkäpiitä karmivaa, mutta toivoa herättävää kertomusta. Nämä eivät ole yksittäisen väsyneen vartiomiehen harhanäkyjä yön pimeydessä. Puhumme ilmiöistä, jotka pysäyttivät kokonaisia joukko-osastoja. Toisella tapauksella oli satoja, jopa 300 samanaikaista silminnäkijää. Kun 100 miehet tuijottavat taivaalle ja näkevät jotain, mikä ei kuulu tähän maailmaan, meidän on kysyttävä, oliko kyseessä äärimmäisen kauhun synnyttämä joukkopsykoosi, vai onko mahdollista, että noina epätoivon hetkinä jokin tai joku ojensi kätensä rajan takaa suojellakseen meitä. Ensio Lehtosen dokumentti. 300 miehen todistus. Kustantaja ja kirjailija Ensio Lehtonen istui työpöytänsä ääressä. Kädessään paperinippu, joka tuntui polttavan sormia. Elettiin raskaiden sotavuosien aikaa. Lehtonen oli ottanut elämäntehtäväkseen kerätä talteen rintamamiesten kokemuksia hengellisiltä salomailta. Sieltä, missä elämä ja kuolema kättelivät toisiaan päivittäin. Hän oli lukenut satoja kirjeitä. Oli kertomuksia ihmeellisistä varjeluksista, luodeista, jotka pysähtyivät raamattuun taskussa, ja aavistuksista, jotka pelastivat kokonaisen ryhmän. Mutta tämä nimenomainen kertomus oli erilainen. Se ei ollut yksinäisen vartiomiehen kuiskaus pimeyteen. Tämä oli joukkotodistus. Paperilla oleva teksti vei lukijan keskelle savuavaa taistelukenttää. Suomalainen osasto oli juuri selviytynyt raivoisasta taistelusta. Tykistön jylinä oli vaiennut ja korvissa soi enää tuo rintaman pelottava, riipivä hiljaisuus. Savun hälvetessä todellisuus iski vasten kasvoja. Heidän toverinsa, nuori sotilas, makasi paareilla etulinjassa. Hän oli haavoittunut kuolettavasti. Toivoa ei enää ollut. Hänen lähimmät aseveljensä kerääntyivät paarien ympärille. Se on hetki, jonka jokainen rintamamies tuntee. Hetki, jolloin sanat loppuvat ja jäljelle jää vain avuton toveruus kuoleman edessä. Ilma oli sakeana tuskasta ja menetyksen pelosta. Sitten tapahtui jotain, mikä rikkoi rintamaelämän raadollisen logiikan. Kertomuksen välittänyt uskovainen sotilas kuvaili hetkeä Lehtoselle näin. Minä olen nähnyt omin silmin. Toveri makasi taistelun jälkeen kuolemaisillaan etulinjalla. Me hänen toverinsa kokoonnuimme hänen ympärilleen. Äkkiä harmaa maisema muuttui. Se ei ollut unta, eikä se ollut yhden väsyneen mielen harha. Kaikkien nähden ilmaan ilmestyi hahmo. Se ei ollut sotaisa arkkienkeli miekka kädessä, valmiina kostamaan. Ei, tämä oli lohduttaja. Silloin saimme nähdä enkelin kumartuvan kuolevan toverimme paarien yli, sotilas kirjoitti. Hahmo oli suuri ja valtava, ylimaallinen ilmestys keskellä inhimillistä kärsimystä. Enkeli laski kätensä hiljaa kuolevan pojan päälle. Se oli siunaava ele. Siinä hetkessä kuoleman kauhu, se jäätävä tyhjyys, jota jokainen sotilas pelkäsi enemmän kuin vihollisen tulta, pyyhkiytyi pois. Mutta enkeli ei pysähtynyt siihen. Kertomus jatkuu. Sitten enkeli siunasi myös meidät toisetkin. Kun tilanne oli ohi, miehet katsoivat toisiinsa.
Oliko joku muu nähnyt? Kuvittelinko minä vain? Vastaus on dokumentin pysäyttävin kohta. Lehtosen aineisto toteaa järkähtämättömästi. Ei ainoastaan 1 tai 2 nähnyt enkeliä, vaan joka mies näki hänet. Kyse ei ollut ryhmästä tai joukkueesta. Paikalla oli osaston koko vahvuus. Ei vain paarien ympärillä olevat, osaston 300 miestä kaikki näkivät suuren, valtavan enkelin. 300 miestä. Luku on valtava. Sotahistoriallisesti se vastaa vahvistettua komppaniaa tai pientä pataljoonaa. Teologisesti se tuo mieleen Gideonin 300 soturia, jotka voittivat ylivoiman Jumalan avulla. Mutta siinä hetkessä, siinä metsän laidassa, symboliikka oli toissijaista. Tärkeintä oli jaettu kokemus. Se ei ollut joukkohallusinaatio, vaan kollektiivinen havainto, joka lävisti satojen miesten tietoisuuden samanaikaisesti. Enkeli toimi saattajana. Se ei estänyt kuolemaa. Sotilas menehtyi vammoihinsa. Mutta se teki jotain, mikä oli rintamalla kenties vielä suurempi ihme. Se poisti kuoleman pelon. Se kertoi 300 todistajalle, että rajan toisella puolella ei ole pimeys, vaan huolenpito. Ensio Lehtonen laski paperin pöydälleen. Tämä oli enemmän kuin tarina. Se oli dokumentti siitä, että kaikkein pimeimmälläkin hetkellä, kuoleman varjon laaksossa, ihminen ei ole koskaan täysin yksin. Kuvittele hetki, jolloin luonnonlait lakkaavat olemasta. On helmikuu vuonna 1940. Lämpömittari on painunut syvälle pakkasen puolelle. Olemme Suomenlahden jäällä, pimeyden ja jään keskellä. Mutta kylmyys ei ole se asia, joka saa ihon kananlihalle. Se on ääni. Takaa kuuluu tykistön jylinä ja palavien kotien rätinä. Edessä kuuluu vain pahaenteinen, matala kohina. Tämä on tarina hetkestä, jolloin meri päätti, kenen puolella se taistelee. Koiviston saarten puolustajat ovat jättäneet asemansa. Tilanne on lohduton. Poltetun maan taktiikka on ollut armoton. Omat kodit on sytytetty tuleen, jotta vihollinen ei saisi niistä suojaa. Taivas hehkuu punaisena, mutta ei auringonlaskusta, vaan hävityksestä. Tuhannet miehet, hevoskuormastot ja raskaat reet pyrkivät yli jään kohti mannerta. He ovat kuin Israelin kansa paossa Faaraon sotavaunuja. Tässä tapauksessa puna-armeijan panssareita, jotka ovat aivan kintereillä. Mutta sitten liike pysähtyy. Kärjestä kantautuu huuto, joka hyydyttää veren. Railo! Joukkojen edessä aukeaa musta, höyryävä avovesi. Se on valtava repeämä jääkannessa, liian leveä hypättäväksi, mahdoton ylitettäväksi hevosilla. Se on kuoleman loukku. Takanapäin vihollinen lähestyy, edessä on hyinen hauta. Pakotietä ei ole. Tässä hetkessä monen miehen mieli palaa aikaan ennen sotaa. Vanhat koivistolaiset olivat nähneet outoja näkyjä taivaalla. Miekkoja, hevosia, taistelukenttiä pilvissä. Ne olivat olleet enteitä. Oliko tämä se hetki, josta varoitettiin? Hetki, jolloin ihmisen voimat loppuvat. Sotilaat seisovat railolla. Epätoivo on käsin kosketeltavaa. Järki sanoo, että tämä on loppu. Mutta sitten tapahtuu jotain, mitä sotahistorian kirjat kutsuvat onnekkaaksi sattumaksi, mutta jonka paikalla olijat tunnistivat ihmeeksi. Tuuli ei käänny. Virtaus ei muutu. Silti valtavat jäälaatat alkavat liikkua. Aivan kuin näkymätön käsi työntäisi niitä vasten luonnon voimia. Hiljaisuuden keskellä kuuluu kirskuva ääni, kun jään reunat ajautuvat toisiaan vasten. Railo, tuo ylitsepääsemätön kuilu, alkaa umpeutua silmien edessä. Komento kajahtaa. Yli. Nyt. Pelko vaihtuu adrenaliiniin.
Miehet ja hevoset ryntäävät juuri muodostuneelle, natisevalle jääsillalle. Se on hetki, joka muistuttaa Raamatun kertomusta, jossa Mooses halkaisi Punaisen meren. Mutta täällä vesi ei väistynyt. Se kovettui kantaakseen valitun kansan. Jokainen askel on rukous. Jää paukkuu ja elää jalkojen alla, mutta se kestää. Viimeinen reki pääsee yli. Viimeinen sotilas astuu ehjälle jäälle. Ja aivan kuten vanhassa testamentissa, ihmeellä on takarajansa. Heti kun suomalaiset ovat turvassa, jäälaatat erkanevat jälleen tai sumu laskeutuu kuin esirippu. Kun vihollisen etujoukot saapuvat railon reunalle, tie on poikki. Avovesi estää taka-ajon. Raskas kalusto ei voi seurata. Päättäjät puhuivat myöhemmin strategisesta vetäytymisestä ja joukkojen korkeasta moraalista. He rationalisoivat tapahtuneen. Mutta ne miehet, jotka seisoivat sinä yönä jäällä, tiesivät totuuden. He eivät selviytyneet siksi, että olivat taitavia sotilaita. He selviytyivät, koska he olivat todistaneet Koiviston Punaisen meren ihmeen.